Tervetuloa takaisin. On jälleen aika tanssia hahmojen kanssa. Arvovaltainen tuomaristomme on valmiina. Huippuhausbändimme Gepardi on valmiina. Puuttuu ainoastaan seuraava pari. Ja tässä he tulevat. Samppa Linna ja Kiia Lehmuskoski. Wow. Hei Kiia. Samppa. Tässä mä olen. Niin, nyt mennään Samppa paritanssien puolelle. Sanon tän sen takia, että sä oot tanssinut yksin aina tätä Gangnam Stylea. Ei se ole Gangnam Style, se on Sampan ihan oma style, se on semmonen gangbang style. Eli turuksi sanottaisi, että rymäytetään porukalla. Vai mielenkiintoista. Juhu. Siis ryhmäliikuntaa. Ryhmäliikuntaa, joo, se on tiedä, kun ottaa pari hyvää porukkaa ja lähtee Aurajoen varteen vetämään vähän vaagamampoa, niin tiedä mikä se on. No ei aavistustakaan. Se on Aurajystö! Saa käyttää, mutta ei oo pakko, hei. Mielenvin kanssa läppädeeru. Mä olen pahoilla. Kuulostaa siltä, että jätän tuonnemmaksi, mutta haluan mielellään nähdä teidän tanssin. Olkaa hyvä. Kiitos. Now I, in the time of my life, though I've never felt like this before, yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. I've been waiting for so long, now I finally find someone to stand by me. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. Just remember, you're the one thing I can't get enough. So I tell you something, this could be love, because I had the time of my life. No, I never felt that way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Kiitos. Kiitos, mä olen aivan happoilla. Kiitos. Samppa, Kiia, tulkaa tänne. Samppa, hienoa. Näytti tosi hienolta. Miltä se tuntui? No tällaista on tällainen turkulaisnuorukaisen elämä, että Bemaril haluis ajaa, mut Kiia tarjoaa kyyrit. Oliko raskasta? No kato, on aivan loppuun ajettu Kiia. Toki hänessä on 5 vuoden takuu. Se on hyvä. Se on hyvä. Katsotaan, millaiset pisteet tulee tuomareilta. Katsotaan. Tosissani tuomaristo on miettinyt pistehommia, niin Haapalaisen Jukka, niin mitä me laitetaan? No, tässä tanssissa oli sitä joukkovoimaa. Kiialta oli rohkea veto ottaa ensinnäkin tuomaristoavuksi ja toisekseen turkulainen tanssipari. Mutta yksi ehdottomasti tämän kauden kohokohdista. Mielenvikasta Salsanderosta. 8 pistettä. Mitä mä sanon tuon Niemisen Riku? Yleispiirteeltään raikas, lähes rutikuiva ja melko hapokas, pirteä tuoreen kirpeä sitruunamaisuus, kevensi hapokkuudellaan, kevyttä limeä viheromenaa, hunajaan taipuvaa kukkeutta ja pahtoleivän muruja. 7. Heittäpä Naatti Halperi. Sä hienosti astuit sinne lavalle ja tanssit. Mä astusin lavalla. 8. Ja viimeisenä Uotisen Jorma, mitä me laitetaan? Tää ja on pakko, hei. Siinä sihahti Samppalinnan samppani ja korkki niin, että purskahti, eikä mennyt edes reisille 4 kertaa 2. Samppa ja Kiia, kiitos. 32 pistettä. Aivan mahtavaa. Katsotaan. Soittakaa! Katsokaa vielä teidän huippuhetkenä tästä tanssista.
Samppalinnan voittoon lähetä tekstiviesti 4 numeroon 17101 tai soita numeroon 0700 718 04.